No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tänään mä ajattelin puhua teille vähän graffititaiteesta. No lähin tägeistä tällä kertaa. Mä oon tämmösellä Dösärillä. Ja tässä on tämmönen yksi tägi, missä lukee Flokor. Flokor. Tehän tosta jäpästä hitto kuuluisa. Toi on ihan hito hyvä. Toi nimi siis. Onkohan toi tehnyt yhtään isompia graffiteja? En tiedä, mut tosta niinku näkee sen, että toi jäbä on oikea kätinen. Kun taas sit tää jäbä täs, tää punainen täs keskellä, niin tää jäbä taas on vasen kätinen. Mä oon kuulkaa taiteilija. Mut joo, tehkää vaan noit, noihän siis tehee. Sille.